Tasavallan presidentti Alexander Stubb kutsuvat teidät itsenäisyyspäivän juhlan standulle presidentin linnaan lauantaina 6. päivänä joulukuuta 2025 kello 9. No niin, kohta mä vastaan sulle kysymykseen. No niin, montako vuotta Suomi on ollut itsenäinen? Ei otas vielä hetki. Mikä maa itsenäistyi luvulla 975? Ai siis milloin Suomi täyttää 100? Onko 100-vuotias Suomi? On niin iso poika. Joku pieni hetki, miksi juuri 6. joulukuuta on Suomen itsenäisyyspäivä? Ootas pieni hetki. Kuka antoi Suomen itsenäisyyden? Haluatko vastaa siitä kysymykseen tai ei? What the fuck? Morjesta kaikki, minä olen Pekka, elikäs DJ Pekka. Ja siellä tulossa Alexander Stubb. Shut up, bitches! Moi, minä olen Alexander Stubb ja minä haluan sanoa Jumalaan hyvää itsenäisyyspäivää. Me pidetään todella hieno ja Suomi on hieno maa, paras maa, loistava maa ja kaunis maa. Olkaa hyvää ja syötäkää ruokia ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Hei sinä ihminen, nouse ylös, koska tänään on itsenäisyyspäivä. Tanssii niin hienosti, koska tänään on itsenäisyyspäivä. Hyvää itsenäisyyspäivää, hyvää itsenäisyyspäivää. Tämä oli hauskaa. Hyvää itsenäisyyspäivä sinulle ja minulle.